Näin saat ostettua uuden pelin kaverisi kanssa halvalla tutorial. Steppi 1 avaa gambling-sivustoi. Ei se jäi tonne asti. knows? Mut ei. Mitä? Steppi 2 voita big moneys. Siinä oli. No niin, nyt ei. Me just tuplattiin noin rahat. Mitä vittua? Steppi 3 ota big moneys ulos sivustolta. Steppi 4 osta haluamasi peli raheillas. I don't want this shit. Nytten voittamillasi rahoilla voit ostaa minkä vain pelin periaatteessa ilmaiseksi. Joo! Se pelasti Joo! Voi saatana! Saga. Älä kill him! Voi saatana! Disclaimer. Tämä video on tarkoitettu viihteelliseksi sisällöksi. En kannusta enkä tue uhkapelaamista. Uhkapelaaminen voi olla vaarallista ja aiheuttaa taloudellisia sekä henkilökohtaisia ongelmia. Pelaa vastuullisesti ja hae apua, jos sinä tai joku läheisesi kamppailee uhkapelaamisen kanssa. Muista, että pelaaminen ei ole tapa ansaita rahaa, vaan se on suunniteltu viihteeksi.